Tervehdys Inderes TVn katsojat. Meillä on täällä haastattelussa Puuilan toimitusjohtaja Juha Saarela. Morjesta pöytää. Morjesta pöytää. Julkaisitte tosiaan aamulla tilinpäätöksen ja miten kommentoisit erityisesti Q4:n kehitystä? Joo, Q4:een me ollaan tyytyväisiä. Se meni suunnitelmien mukaan. Toisaalta yllätyksiä ei tullut. Suorituskyky kaiken kaikkiaan oli hyvä. Korona tietysti aiheutti epävarmuutta, mutta meidän toimintakyky kaiken kaikkiaan säilyi hyvänä eikä isompia ongelmia ollut. Tavarapelin puolesta meillä oli hyvin talvitavaraa ja se kävi hyvin kaupaksi. Meni aivan suunnitellusti. Etukäteen mietittiin, miten kustannusinflaatio vaikuttaa teihin, mutta nyt kun katsoo teidän omaa kulurakennetta, niin se oli lähes niin kuin vertailukauden tasolla. Niin missä te onnistuitte erityisen hyvin ja miltä jatkossa näyttää, että onko tulossa vuokriin korotuksia ja miten teidän sähköhinta on suojattu? Joo, kiitos. Joo, meille on, kuten on kerrottu aiemminkin ja tulee olemaan myös jatkossa, niin kulukontrolli on tärkeä ja yksi erittäin tärkeä meidän kannattavuuden perustekijöistä. Me onnistuttiin, jos nyt voisi mainita, niin erityisesti markkinointikulut kuluissa. Huolimatta siitä, että me ollaan lisätty markkinointia, niin me ollaan se pystytty tekemään tehokkaammin. Se myös kertoo skaalautuvuudesta siitä, että vaikka kun me kasvetaan, niin myöskin, ja vaikka markkinointia tehdään enemmän, niin sitä voidaan tehdä tehokkaammin ja se on vaikuttavampaa. Tietysti me pyritään myöskin markkinoinnin keinoin erottautumaan. Kustannukset on kasvamassa ja mitä vuokrasopimuksiin tulee, niin meidän vuokrasopimukset on kiinteitä. Ne eivät siis ole liikevaihtosidonnaisia, mutta kuten tyypillistä on, niin vuokrasopimuksissa on korotusehtoja, tyypillisesti indekseihin pohjautuvia. Sitä mukaan tietysti, kun indeksi liikkuu, niin myöskin pieniä muutoksia vuokrasopimukseen tulee, mutta ei merkittäviä. Niiltä osin, kun Puuilo hankkii sähkön itse, niin me teemme sitä yhteistyökumppanin kanssa ja meillä on suojauksia. Menneenä kuukausina nähtiin isoja sähköhinnan pomppuja, niin näiltä osin ne eivät koskeneet Puuiloa. Kuten sanoin, niin me ollaan osittain suojattu. Tällä hetkellä sähköhinnan kehitys näyttää varsin hyvältä, eikä sen suhteen isompaa riskiä ole nyt nähtävissä. Kyllä. Sitten kerroitte, että avaatte vuonna 2023 4 uutta myymälää uudelle maalle. Ilmeisesti tämä Espoon avaus meni niin hyvin, että uskallatte painaa kaasua myös täällä Etelä-Suomessa. No oikeastaan tämä liittyy meidän ihan kauppapaikkahankinta- ja ICE-strategiaan. Uudenmaan alue on meille erittäin potentiaalinen alue. Me ollaan aliedustettuna täällä. On totta, että Espoon avaus on onnistunut. Meillä on Uudellamaalla muitakin myymälöitä, joiden avaus ja tämänhetkinen myynti niin kehittyy varsin hyvin ja tietysti antaa uskoa siihen, että kannattaa Uudenmaan alueelle avata. Mutta tämä ehkä nyt ei liity niinkään Espooseen, vaan tämä on osa sitä meidän laajenemisen suunnitelmaa ja me ollaan tehty hyvää työtä siinä, että ollaan löydetty hyviä kauppapaikkoja sieltä ehkä potentiaalisimmalta alueelta. Puilo tulee avaamaan myös muille päin Suomea, kuten on kerrottu. Tänä vuonna avataan Sastamalan, Lieto ja Tornioon ja myöskin tulevina vuosina Puilon myymältä tullaan näkemään myöskin muuallakin päin Suomea. Juuri näin. Sitten verkkokauppa laski tällä kvartaalilla. Mikä selitti tätä ja kerroitte myös, että verkkokaupan keräilyvarasto siirretään uuteen lokatioon ja laajennetaan. Niin kerrotko vähän tarkemmin, miten teidän operaatiot muuttuu sen suhteen? Puilon verkkokauppa on saanut nauttia myös korona-aikana poikkeuksellisista myynnin kasvuista. Meidän myynnin kasvut on ollut yli 100% ja myös viime vuosi oli poikkeuksellinen vuosi. Erityisesti tällaisten ehkä ei niin Puuilolle tyypillisten tuotteiden, kalliiden tavaroiden myynti väheni. Tämä selittää sen Q4:n verkkokaupan myynnin laskua. Verkkokauppa on osa meidän konseptia ja sen ensisijainen tehtävä on tukea ja generoida asiakkaita meidän kivijalkakauppoihin. Ja tässä tehtävässä verkkokauppa toimii erittäin hyvin. Tyypillisesti kohtaammekin asiakkaan ensimmäisen kerran tai hyvin useasti kohdataan verkkokaupassa. Asiakas tutustuu valikoimaan hintoihin, tuotetietoihin ja sitten asioi meidän myymälässä.
meidän valikoima on vähän sen kaltainen, että ne tuotteet, ne liimapullot, työhanskat, teippirullat ja ruuvit tarvitaan yleensä aika nopeasti ja ne ei tässä mielessä ole ehkä verkkokauppaan niin hyvin soveltuvia tuotteita. Mutta verkkokaupassa korostuu kalliimpien tavaroiden myynti. Me ennustettiin, tai muutama vuosi sitten me tehtiin muutos meidän verkkokaupan keruuvarastossa ja siirrettiin se parempaan paikkaan ja ennustettiin, että voitaisiin olla siellä vähän pidempään, mutta tuo myynnin kehitys on ollut niin voimakasta, että se volyymi on jo sen verran suurta, että näet tällaisen volyymin kerääminen myymäläolosuhteista ei ole kovin kannattavaa, emmekä me näe, että me voitaisiin tulevaisuudessa näin toimia. Se häiritsee myös näiden myymälöiden tekemistä, siellä tulee liikaa ei-ole-myyntiä, asiakaspettymyksiä. Näin ollen on parempi, että me rakennetaan verkkokaupalle hyvä kyvykkyys ja tämän takia me nyt tämä muutos tehdään ja näin me voidaan katsoa monta vuotta eteenpäin myös ja uskoa nähdä, että verkkokaupan kasvu jatkuu sitten näissä paremmissa, asiallisissa ja tehokkaammissa olosuhteissa. Tuleeko tähän sitten automatisoitua keräilyä myös? Se on meillä tässä kehitysputkessa on myöhemmin volyymin kasvun myötä myös tällaiselle uusille keruujärjestelmille, niin tulee tietysti tarvetta ja niitä harkitaan sitten tilanteen mukaan. No. Olitte myös kasvattanut varastoa taas hyvin etupainotteisesti, niin miltä nuo globaalit toimitusketjut näyttää tällä hetkellä? Onko niiden toimituskyky heikentynyt tässä Venäjän Ukrainan hyökkäyksen aikoihin? Tällä hetkellä ei ole nähtävissä, että olisi tapahtunut merkittävää muutoksia, jos verrataan alkuvuotta ja tätä hetkeä. Et sinällään toki me eletään poikkeustilannetta edelleenkin, että meillähän viime keväänä alkoi nämä merirahtiongelmat ja tavarasaatavuusongelmat. Sen suhteen ollaan ehkä pikkusen paremmassa tilanteessa, mutta ei missään tapauksessa normaalitilanteessa. Mitä Venäjän ja Ukrainan kriisiin tulee, niin me ei nähdä ainakaan lyhyellä aikavälillä, että olisi vaikutuksia. Okei. Sitten ohjeistitte nyt ekaa kertaa ihan tätä kuluvaa vuottakin ja siinä kerroitte, että liikevaihto kasvaa ja tämä oikaistu EBITDA myös kasvaa absoluuttisesti. Sitten toisaalta teillä on taloudellisissa tavoitteissa näissä pitkän ajan vuoteen 2025 ulottuvissa, että liikevaihto kasvaisi suunnilleen 10% vähintään vuodessa ja EBITDA-marginaali liikkuu 17-19% välillä, niin yritettäisiin sitä viestiä tällä ohjeistuksella nyt, että vuodesta on tulossa hyvä, mutta välttämättä ei ehkä päästä niin kuin tähän vahvan kasvun ja kannattavuuden näin vahvaan yhdistelmään. Ei missään tapauksessa. Me ollaan ohjeistettu kasvua sekä liikevaihdossa että meidän liiketuloksessa. On tietysti selvää, että me eletään poikkeuksellisia aikoja, kun mietitään, mitä Ukrainassa tapahtuu tällä hetkellä ja mitä koronan suhteen on. Meidän pitkäaikavälien tavoitteessa ei ole tapahtunut muutoksia. Me nähdään myöskin se, että, ja kuten aiemmin kerrottu, että puilon konsepti, puilon tarjoama, puilon hintataso toimii suhteellisesti tällaisessa kysyntätilanteessa ja ehkä vähän odottavissa markkinatunnelmissa varmasti paremmin kuin toimialalla ylipäätään. Ja tämän vuoksi me nähdään ja pystytään ohjeistamaan ja uskotaan, että meidän myynti kasvaa ja myös liikevoitto paranee. Kuulostaa hyvältä. Kiitos haastattelusta. Kiitos.